Kärpät U10-joukkueen pelaaja Eetu Mattila täällä Partorike-kanavalle haastatteluun. Morjesta Eetu. Kempele hallilla ollaan Lari Joutsenlahden luisteluleirillä. Ootko ollut aikaisemmin? En. Eka kertaa? Joo. Okei, no miltä on meno vaikuttanut? Hauskaa. Hauskaa ollut? Joo. Joo. Eetu, mikä se on saanut sinut jääkiekosta innostumaan? No isovelikin on pelannut. Isovelikin on pelannut? Ja pelaahan se vissiin vieläkin? Pelaa se vieläkin. Joo, aivan. Mitkä Eetu Mattilan vahvuudet on? No, olemääriä, ihan perusvedot ja luisteluja. Vedätkö mieluiten, jos pääset vetopaikalle, niin minkälaisen, miten vedät? Mä oon ranteja, ylänukkata ja ylämäärä. Okei, okay, kyllä, kyllä. Onko nyt täällä leirillä niin verkko jo heilunut? No jonkun verran. Jonkun verran, kyllä. Kuka on suosikki jääkiekkoilija? Sebastian Aho. Sebastian Aho, pistä kopot, partavikillä sama. Mikä sulla on kotikenttä? No varmaan Raksila. Joo. Mikä on ensimmäinen muisto jääkiekosta Eetu Mattilalla? No, en tiedä, varmaan josko ollut isovelin kanssa. Teillä on Jussi Jokinen teidän joukkueen valmentaja, vai Juho Jokinen, kun sinä on päävalmentaja? Jaspede. Okei. Minkälainen valmennuskolmikko tuo on? No, aika tehokas. Tää tulee hyviä vinkkejä. Ja... Niin, varmasti tulee hyviä vinkkejä sieltä. Joo. Tuleeko paljon seurattua isovelin pelejä? No, aika paljon enemmän maajoukkuepelejä tai sitten niitä, kun aina siellä on käyty kattoo tästä. Eli mä käyn kattoo sen kärppäpelejä. Kyllä, kyllä. Joo. Ei mitään. Kiitos Eetu Mattila. Ja haluatko laittaa loppuun vielä terveisiä? No, pannaan isovelille, äitille, iskällä ja mummalle, papaa. Mahtavaa. Siinä menee terveys perille. Kiitos. Joo.